What's up, terveistä kaikille katsojille, tervetuloa uuden videon pariin. Ja tänään taas lisää storytimea. Ja varmaan muut on miettinyt, että hei, miksi ei tullut yhtään niin kuin storytimea tai ylipäätään videota nyt viikkoon. Niin syynä on ollut se, koska meikäläinen on nauttinut ekanakin siitä, että Joni Hesegren räntti tienaa helvetin hyvin. Eikä mä saan rahaa siitä, ei mitään, jee, meikäläinen saa rahaa. Ja sitten se, että meikäläinen on varmaan tehnyt koulujuttuja, mä käyn koulussa vielä, niin ehkä hyvä syy se, että mä hoidan koulun loppuun, että mä voisin tehdä elämällä jotain muutakin, mä saisin ehkä työpaikan. Mä en tienas pelkästään enää tällä YouTube-massilla, koska tällä tienaa ihan suht hyvin, mutta mä haluaisin jotain muutakin, haluaisin niin kuin jostain muualtakin semmoisen niin kuin vakituisen työn ja rahan, niin miksikä ei, niin ehkä koulu mä käyn loppuun ihan suosiolla. Mut mä uskon, että jengi haluaa nyt alkaa kuulla tätä niin sanottua pappa kutsuu 3 kertaa fopa perään. Ja tähän liittyy vielä perään 4. asia tähän niin kuin foppien kutsumisen jälkeen, mutta se ehkä voidaan jäljittää niin kuin myöhemmälle. Mutta tätä videota todellakaan haluan missä sä haluat kuulla, minkä takia meikäläinen niin kuin varmaan vihaan. Siis tää on varmaan suuri syy, miksi mä oon alkanut inhoamaan niin kuin vuosia sitten niin kuin vanhuksia tai ylipäätään niin kuin semmoisia hyvin rasittavia vanhoja ihmisiä, joilla niin kuin, ei niin kuin, siis tää nykyaika, ne ei vaan ymmärrä. Niin kuin, fucking god, mikä on ongelmanne? Hypäkkää nykyaikaan. Mutta tämä tarina todellakin meni semmoisen ajankaareen kuin 2015-2016. Ja siihen aikaan mä olin vielä tämän Jaako ja Pega kanssa hyviä frendejä, jotka ovat lyhyesti sanottuna hullu foppa ja huume pojat storytimeissa. Ja se on hyvin mielenkiintoista, koska heidänkin kanssa me jouduttiin foppien kanssa tekemisiin. Mutta ne ei ollut ihan samanlaisia foppia, mutta siis mä en vaan ymmärrä, että miten niinku heidän kanssa oikeesti mä joudun aina niinku poliisitilanteisiin. Tää on niinku hyvin mielenkiintoista, että aina niiden kanssa niinku lähinnä tulee aina poliisitilanteita. Mutta lähdetään liikkeelle siitä, että kun mulla oli tän Jaako ja Pekan kanssa semmonen fiilis, me halutaan lähteä ulos hengaan. Me haluttiin lähteä niinku viettään iltaa kautta päivää, koska ei ollut semmonen syksy eikä enää ollut kesä. Oli semmonen niinku välivaihe, että oli semmonen suht lämpimät kelit vielä ja oli semmonen nätti päivä, että lähdetään ulos, lähdetään jonnekin istumaan. Otetaan niin jotakin juotavaa sinne, eli juuri jotakin energiajuomia, limukkaa ja muuta mässyä sinne. Mennään kaupungille istumaan ja katsotaan mitä meininki on. Niin onhan se aina hyvä lähteä ulos, mutta sitten me alettiin miettiä, että oliko se ihan järkevintä lähteä juuri sinne, missä tämä kyseinen papparainen oli. Mutta se on taas tarinan seuraava vaihe. Me mentiin siis tämän Jaako ja Pekan kanssa istumaan kaupan eteen. Et me oltiin siellä sille, että jos tulee muita tuttavia, niin kysytään niitä lähteä jonnekin. Mutta me ei nähty ketään, niin me oltiin että okei, aletaan tässä vaikka pärisemään ja katsella mitä tehdään, koska ei oikein muuallekään kehdannut mennä, koska rannalle olisi voinut mennä, mutta siellä ei niin paljon sille isosti lössiä siihen aikaan yleensä, niin me oltiin, että okei, ehkä jätään välistä, ehkä jäähän vaan jonnekin omaan oloon, me istutaan täällä ja katsotaan, jos löytää enemmän tuttuja, niin jos olisi niin mukavampi lähteä jonnekin, kun varmaan jengi tietää sen, että isommalla porukalla ehkä mukavampi lähteä sille jonnekin viettään päivää kautta iltaa, jos sulla on niin isoja hyviä tuttuja ne kaikki, niin se on hauskempaa. Me kerettiin istua siinä kun semmoinen 10-15 minuuttia, kerettiin istumaan, ehkä 20 minuuttia pisimmillään. Niin se tuli semmoinen vanha papparainen, jonka naamasta näki, sitä vitutti. Sillä niin kuin, niin huono päivä ollut, että niin kuin, siis se näki niin kaukaa, että nyt niin kuin, tälle ukolle ei kante alkaa vittuille niin kuin yhtään. Ja siis meillä ei ollut yleensä tapaa, että me aletaan vittulemaan niin kuin, silleen tuntemattomille ihmisille yleensä, kelle ne alkaa meille vittuilleen. Mutta se papparainen kääntyy meihin ja alkaa vaan se, että mitä vittua te vittuilette mulle. Ja me oltiin, että hei, chill, pappa, me oltiin, että sulle yhtään mitään. Me vaan katsottiin, kun sulla on vähän huonoikainen päivä ja oltiin sille huolissa, että onko kaikki hyvin. Ja se on vaan, että vittu, että mä ihan koko ajan, niin kuin, mä oon sanonut poliisit tähän. Ja me oltiin, että okei. Siis sä oot niinku vissiin todella huonossa kondiksessa, ja se vähän haiskee semmonen vanha viina siitä, ja me oltiin vähän se, että okei, no ehkä tää vaan on, että se on krapulasta tulossa juuri, koska kumminkin on semmonen päivä, että aika monet saattaa vetää kännit sit edeltävänä päivänä tai kyseisenä päivänä vetänyt kännit, niin papparainen oli vetänyt sitten ilmeisesti sille päivälle kännit, ja ei ollut saanutkaan naista, niin sit vähän vitutti, varmaan otti vähän päähän. No, poliisit tulee siihen meidän eteen ja kyselee, että ootteko te täällä niinku siis kettuillut tai vittuilleet tälle vanhalle miehelle. Me sanottiin, että me ei ole tehty mitään muuta kuin sanottu, että onks niinku huonoisesti joku asia. Ja sitten hän oli soittanut poliisit ja väittänyt, että me vittuillaan hänelle ja otetaan päätä. Ja ollaan niinku jos jotenkin kriminaalisesti oltu, niin me oltiin, että okei, soita poliisit, jos sillä tuntuu. Ja sitten tulitte. Sitten se vaan ne poliisit ihmettä, että mitä helvettiä tää niinku on niinku tämmösen takia kutsut poliisit, että niinku nuoriso istuu ja vaan jotakin puhuu sulle ja sit sä itse soitat niinku poliisit tämmösen tilanteeseen, kun se on niinku vähän niinku järki hukassa ukko, hei please kys, voisiko se niinku mennä jonnekin vanhainkotiin tai jotain, koska ei se niinku homma mennä, ei se mene tälleen. Ja sitten ne poliisit vaan niinku lähti niinku vekeen. Ne lähti vaan vekeen, vähän valitti silleen, että jos tää niinku jatkuu kauan aikaa sulla, niin me tullaan hakee sut. Ymmärtää sen.
Mutta vissiin se papparosa ei mennyt vieläkään päähän, että niinku, hei, älä häiritse poliisia tämmöisen yksinkertaisella asialla, vaan sitten se jatkoi sitä. Se papparainen oli sille, että jos mä näen teet vielä jossakin, niin mä soitan poliisit teidän perään, koska te kumminkin teette jotain rikollista tai jotakin, niin te joutte linnaa tästä ja me oltiin todellakin, niin sitten voitte kuvitella, kun joku papparainen sanoo tollasen ihan tosissaan, se ei sanonut sitä yhtään niin sarkastisesti, vaan se sanoo sen ihan tosissaan, niin mä aletaan vaan nauraa siinä ihan hikisenä sille papparaiselle ja multa niin oikein syyllinen olo, että me niin haukutaan ja naurataan tavallaan se papparaiselle sen jutuista, mutta oli se kyllä kieltämättä hauskaa. No kun se papparainen lähti siitä vähän sluipaamaan jonnekin, niin me oltiin sitten, me lähdetään rannalle istumaan ja päriseen jatkamaan niin meidän iltaa, että me saadaan niin parempi fiilis sen papparaisen älämöllön takia, mutta sitten tämä papparainen oli itse eksynyt tänne rannalle. Kyllä, se papparainen eksyi itse sinne rannalle. Siellä oli muutakin väkeä, siellä oli tämmöistä niin kuin jotain meidän ikäisestä hieman vanhempaa, naisia ja miehiä, ja sitten vähän lapsiperheitäkin oli vielä vissiin siellä rannalla just niin kuin menossa uimaan, kun oli vielä semmoinen keli todellakin, että pystyi menemään uimaan, niin se pappa tulee meille taas inisemään, kun se löytää meidät. Ja se tulee iniseen, se tulee autosta, tulee inisen meille, että nyt me täällä niinku ryypiskellään ja poltetaan ja häiriköidään muiden ihmisten oloa. Ja sit me vaan katsotaan niinku, että mitä vittua sä nyt selitä, hei pappa. Siis sä oot niinku ihan vitun päissäs varmasti, niinku siis en mä tiedä, se oli vittu niin päissään varmaan. Siis jotenkin mua häiritsee, että poliisit ei ottanut sitä siinä vaiheessa kiinni, se tuli vittu autosta, se haisi niin vahvalle viinalle. Poliisit ei tehnyt mitään siinä kohtaa, ne pääsivät niinku menemään, siis tulee meille autosta vittuilemaan, että me niinku häiriköidään muiden ihmisten oloa täällä ja poltellaan jotakin vitun puita. Ja ollaan kännissä täällä ja riehutaan, me oltiin niinku hei vittu jotain 16V. No poliisit tulivat taas, ja täsmälleen sama kopla, sama kaksikko tuli sieltä, aja, te taas, niinku, tuutte tänne, niinku, riehumaan vai? Me sanottiin, että joo, tää pappa nyt väittää, että me ollaan täällä poltettu puita, ja ollaan kännissä. Ja tää itse tyyppi haisee niin vanhalta viinalta, että se tulee auton kyydistä. Niin olisiko teidän hyvä ottaa tää kyytiin? Ja ne kattoo, niin ei sillä ollut mitään vissiin promilleja ilmeisesti. Niin ei ne voinut tehdä mitään, mutta se viina haisi niin selvästi siitä papparaisesta. Mä oon ihminen, että miksi ne ei vaan ottanut sitä pois. Se häiriköi meitä, niin kuin, me ei saada olla missään. Niin, niin, siis, se varmaan vihaa, se vihaa varmaan lapsia. Siinä on varmaan koskaan ollut lapsenlapsia tai lapsi itsellään, niin se on varmaan vihannut niitä niin paljon, että niitä ei koskaan tullutkaan, mutta jaa. No sen jälkeen, kun tämä papparaisen valituksen jälkeen se poliisit lähti taas menemään, niin se sanoi, että se seuraa meitä nyt niin kauan kuin mahdollista, ja me oltiin, että okei, ne seuraa, mutta sulla jää auto tohon, niin se on vähän vaikea, koska me ollaan loppujen lopuksi kävelleen täällä, niin sun on vähän vaikea saada meitä niin kuin kiinni täällä, jotenka valitan, että sulla aikamoinen reitti tulee olemaan. No, me lähdettiin liikkumaan siitä, me mentiin semmoisen niinku tavallaan metikköön, jos me haluttiin vaan niinku peuata ja olla sille niinku perusnuoriso, että me halutaan jotain tekemistä, koska me mielestä se metikkö oli semmoinen paikka, jossa me tykätään olla. Se ei ole semmoinen, missä kaikki näkee, mitä me hommataan, ja me mentiin sinne istumaan ja olemaan ja katselemaan niinku luontoa ja perujetta, koska me oltiin vähän semmoisen vitun no life, me ei haluttu olla muiden kanssa tekemistä. Niin se ukko tuli sinne taas, se vitun pappa tuli sinne uudestaan ja soitti poliisit sinne vielä kolmannen kerran, niinku vittu kolmannen kerran, ja ne oli kumminkin eri porukka. Se soitti ja sanoi, että me rääkätään täällä eläimiä, niinku vittu, se väitti, että me hakataan täällä koiria, että niinku, siis me niinku rääkätään kirjaimellisesti koiraa täällä ja hakataan lintuja täällä jollakin vitun pesäpallomailalla. Tai jotenkin tämmöisiä niinku vittu meni väittäin. Me naurettiin sen jälkeen, kun ne poliisit tuli ja kysyi, että onko se taas niinku tämä sama tyyppi, jossa meillä niinku aikaisemmin ollaan ilmoitettu. Niin sanottiin, kyllä, tämä tyyppi on kolmannen kerran meitä tullut syyttämään niinku jostakin ihan vitun vandalismista, mitä me ollaan tehty. Niin ne sanottiin, nyt vittu pappaa, sä nyt saat sakot tästä. Sä häiriköit niinku poliisin perusarkityötä ja se vain se niinku vissi 50-30 euron sakon siitä, ja me vaan niinku naurettiin, että okei, siis ihan vitun hyvin meni sulla pappa. Sä sait niinku kusetukseen itsesi, sä juut pulaan, koska sä meit meille vittuilemaan ilman mitään syytä, ja sit sä oot ite sakon siitä. Niin sä otti vissi niin paljon pannuun, että se ei jättänyt se vieläkään tähän. Se ei jättänyt tätä tähän niinku loppuun, vaikka vois kuvitella. Menikö tommonen noin tunti, kun me huomattiin, että ei se papparainen oo enää valittanut meille, ja se poliisipartio oli lähtenyt, niin me oltiin sieltä, kai me voidaan lähteä himaan, ei meillä mitään enää hommaa täällä ulkonakaan, ei me niinku tarvitse venata sitä papparaista, koska me odotettiin, että se tulee vielä neljännen kerran vittuilee meille, tai tuottaa poliisit, mutta kun ei tullut enää, niin me päätin, että lähdetään himaan, lähdetään vaikka kaikki pelaamaan tai syömään tai jotakin, koska me ei oltu syöty kunnolla mitään kunnon ruokaa koko päivänä, niin me päätettiin lähteä siitä. Me huomattiin sitten hetken kuluttua, että se papparaisen auto on edelleen siellä parkkipaikalla, mihin se jätti sen kolmannen kerran jälkeen, eli se pappa ei ollut lähtenyt sitä parkkipaikalta sen auton kanssa mihinkään. Ja me oltiin, että okei, tämä nyt ei voi kertoa mitään muuta,
kun se pappa venaa meitä jossakin. Se niinku odottaa, että me lähdetään liikkumaan tuolta. Ja mä olin niinku ihan vitu kiksetä. Nyt tapahtui jotain ihan vitun siistiä. Nyt tapahtui jotain vitun jännää tämän papan kanssa. Me odotettiin ihan niinku niin, siis niinku fiiliksissä. No kun ei tapahtunut hetkeen mitään, mä olin, että okei, se pappa lähti ehkä käveleen käymään kaupassa tai jossakin, kun sinne lähellä oli kumminkin kauppa sitä auton parkkipaikalla, missä oli jättänyt. Niin me olin, että se jäi sinne, niin me keretään ehkä vaan niinku lähteä himaan, eikä me huomata sitä ollenkaan. Niin se papparainen oli vissiin jotenkin ehtinyt tulla siinä ajassa takaisin ja lähtenyt vissiin seuraan tai etsimään meitä siellä niinku auton kyydessä. Niinku mä en tiedä mille fituu todella, kun se oli löytänyt meidät, niinku, tai tiedä, missä me liikuttiin. Mut se pappa oli löytänyt meidät, niinku me oltiin kävelty vittu suojateitä pitkään, se oli nähnyt meidät. Se pappa vittu yritti ajaa meidän vitun yli. Siis niinku kelaakkaa, se yritti niinku periaas ajaa meidän ylitte. Mä niinku, mä mietin, mikä hitto tää pappara se ongelma on. Et se niinku ajaa varmaan 80 alueella, 120 yrittää saa meidät sillä niinku periaatteella kiinni. Koska kumminkin hei, se oli nähnyt meidän vaatetukselle kaikkea, niinku se oletti, että hei, ne on tossa nyt, mä ajan niiden ylitte ja mä saan sakot ehkä anteeksi. Niin siis en mä tiedä, mistä tämmöisiä pappoja löytyy. Et mä oon ihan niinku, että no nyt on niinku seuraavaa settiä, että niinku fucking god. Me kaikki lähdettiin juoksen ihan vitumaista vauhtia niinku periaatteessa karkuussa pappaa, koska huomioon auto ja jalankulkijat. Emme niinku voitu kunnon mitään parkkoreita vetää sitä autoa vastaan. Niin me juostiin nopeasti, se ukko hukkas meidät todellakin, se löysi meidät taas, mutta se ei saanut niinku meitä kiinni omalta, koska me mentiin semmoseen niinku reittejä pitkin, jotka ei ollut ihan normaaleja. Niinku, että niinku puikkeroitiin joidenkin talojen läpi tai pihojen läpi ja tämmöistä, niin se ei saanut meitä ns kiinni. Niin se visi luovutti sen jälkeen, mutta mä edelleenkin ihmettelin, että onko se papparainen edes hengissä. Koska jos se ei ole nyt niinku suorastunut kuolla kaatunut, niin en ymmärrä niinku miten helvetissä se voi olla vielä niinku hengissä, koska se haisi niin vahvalle viinalle, että varmasti niinku elimistö pettää jossakin kohtaa. Mut varmaan nyt muutama teistä ymmärtää, miksi meikäläinen inhoan vanhuksia, koska et voi tietää, mikä niitä vittu vaivaa, mikä niitä risoo päässä. Niin, siis niinku oikeesti, ne on ihan perseestä, kun ne alkaa syyttää meitä, että me ollaan hulluja, nuoriso, kaikki, muuta. Mut sitten ne niinku vetää tommosen ihan olemattoman johtopäätöksen, jostakin haluaa sitten vetää autolla yli, että niinku fucking god, kiitos, että mä en jäänyt autoalle. Kiitoksia, katsoit videon, niin paina ihmistä dislikea tai like, jos et tykännyt videosta, mutta kommentoi alas, onko sulle käynyt vähän samanlaisia tilanteita vanhuksen kanssa, tai mikä on sun mielestä oudointa, mitä vanhukset on tehnyt sulle. Painakaa myös tilata näppäin päälle, jos et sitä vielä tehnyt, antakaa kello päälle ja jakakaa teidän frendejä, tulee tää video tai mun kanava, niin saadaan 10 000 tilan spesiaali mahdollisimman nopeasti ulos. Mennään seuraavan kerran videon parissa, se on ensi kerran videoon, morjens!